No niin, me ollaan nyt täällä Mustialan opetus- ja tutkimusmaatilan navetassa. Minä olen Reetta Vähäheikkilä ja olen täällä meidän karjamestari Simo Pärssisen kanssa. Ja nyt puhutaan data-asioista, mitä dataa täältä navetalta löytyy. Ja ensimmäisenä ehkä navetassa kävijän silmään osuu nämä kaulapannat. Kaikilla, tai ainakin aikuisilla lehmillä on kaulapannat, niin kerrotko Simo, että minkä takia niillä on kaulapannat ja mitä tietoa niihin kerätään? No kaulapantojen kauttahan tapahtuu se lehmien tunnistaminen tämmöisissä robottia navetoissa erityisesti. Ja ilman tuota kaulapantaa ja siinä olevaa transponderia tuo lehmä on aika onneton täällä. Ja koska mitään hän ei silloin tapahdu. Tämä panta kerää meillä tietoa erityisesti aktiivisuudesta ja märehtimisestä. Pantoja on erilaisia markkinoilla, mutta meillä on tämän tyyppiset. Ja pannan tämä lehmä saa kaulansa silloin, kun se hiehona poikii sen ensimmäisen vasikkansa. Ja siitä lähtien sille lähtee sitten sitä dataa kertymään sen koko elämän ajan joka päivä siitä, miten se liikkuu ja märehtii. Ja sitten tietysti lypsyllä se tunnistus tapahtuu tuon pannan kautta ja sitä kautta myöskin ne lypsytapahtuman tieto kohdistuu sitten oikeaan lehmään. Niin, nyt me ollaan täällä sitten ihan lypsyrobotilla. Ja robottihan kerää myös tietoa. Ja lehmät tarvitsee kaulapannan, jotta pääsee robotille, mutta mitäs kaikkea se robotti sitten lypsyn aikana saa irti lehmästä tai maidosta? No siitä jokaisesta lypsytapahtumasta mitataan monta erilaista asiaa ja tärkeimmät niistä on tietystikin se maidon määrä kiloissa. Sitten sieltä mitataan maidon lämpötilaa ja maidon solulukua ja sekä myöskin sitten neljänneskohtaisesti maidon väriä ja sähköjohtavuutta. Näistä kaikista kertyy sitä dataa. Sen jälkeen kun se tosiaan on tunnistanut tuon lehmän, niin se yhdistyy oikeaan lehmään se tieto. Ja sitten me voimme tarkastella sitä tuolta robotin tuotannonohjausjärjestelmästä. Ja tavallaan taas, jos siellä tulee erilaisia poikkeamia näissä äsken luetelluissa asioissa, niin lehmä nousee erilaisille huomiolistoille ja sitä kautta päästään niin kuin poikkeaviin tilanteisiin käsiksi. Erityisesti se maitomäärä on se, mitä seurataan. No niin, nyt ollaan täällä Mustialan kuivurilla. Ja myös kuivurilla on aika paljon dataa kertynyt menneiltä vuosilta ja uutta tulee koko ajan lisää. Mustialan opetusmaatilalla on käytössä tämmöiset kuivauskortit, eli aina kun tuodaan erä kuivumaan, niin pitää täyttää tämmöinen kortti, johon merkitään sitten päivämäärät ja perustiedot, kuten viljalaji, ihan lajike, käyttötarkoitus, miltä lohkolta on puitu, kuinka paljon sitä on tullut. Ja sitten kuivauksesta tietenkin omat tietonsa, eli kosteus alussa ja kuivauksen loputtua, mitä vaaka on näyttänyt alussa ja lopussa, kuinka kauan sitä on kuivattu. Ja myös ilman kosteus on merkitty tänne. Ja sitten tietenkin kuivauslämpö ja poistolämpöraja ja jäähdytysaika. Sitten kun kuivaus on saatu suoritettua, niin merkitään myös samaan korttiin, miltä lohkolta erä tosiaan oli ja mihin se varastoidaan. Ja tämä tehdään sen takia, että opetusmaatilalla sitten kaikki henkilökunta pysyisi perässä, että mitä on tehty milloinkin ja missä. Ja tosiaan niin kuin kaikessa datassa niin kuin ollaan tehty hyvät muistiinpanot, niin sitten voidaan myös jälkeenpäin katsoa, että mitä tulikaan tehtyä. Ja nyt ollaan sitten Mustialassa traktorin kyydissä meidän tilahoitajan Aku Harjusen kanssa. Mutta millaista dataa tämä traktoriaku oikein kerää, vai kerääkö mitään? Kyllä tämä kerää melkein kaiken. Eli telemetriatiedot saadaan tästä koneesta ulos niin sanotusti. Ja kun on kyseessä Valtra, niin meillä on appina Valtra Connect, eli puhelinsovelluksesta nähdään yksinkertaisempia juttuja. Sijaintitiedot, kellonajat, polttoaineen kulutukset, jos tulee jotain kriittisiä hälytyksiä tai vikakoodeja, niin tällaisia sitten netistä se live-versios, niin sieltä nähdään sitten hyvinkin laajasti esimerkiksi ihan polkimen asentoja, että mitkä on ollut milläkin hetkellä. Joo, aika paljon sitten tallentuu ihan ajotyöstäkin dataa.
Myös dronekuvauksella voidaan kerätä erilaista dataa. Mustialassa kuvataan kasvukauden aikana ainakin osaa lohkoista eri vaiheissa. Ja kun nähdään ilmasta käsin kasvustot, niin voidaan helpommin havainnoida esimerkiksi rikkapainetta tai missä vaiheessa kasvukautta tai oikeastaan kehitysvaihetta viljeltävä kasvi on. Eli yleensä ilmasta näkee eri asioita kuin maanpinnalta.